Tuli granu varu pizza. Vasen puoli. Tässä näin. Pizza puske. Kaks voi perkele. Meikäläinen pääsi lihattoman lokakuun läpi. Kerran maistoin vähän tonnikalaa vahingossa, mutta muuten kuin aina, että olen ylittänyt itseäni. Niin nyt meikä inspiroimana, te otatte varmaan No Nut Novemberin haasteen vastaan. En kyllä varmaan ota, kun ei ole ehkä itse hillintää sellaiseen, vaikka luonnostaan tulee kyllä välillä pidettyä taukoja. En ota. Oisit sanonut aiemmin. Too late. En mäkään. Pääsi jos saa kerran fäpätä tonnikalalle. Ei. Ei mulle ainakaan pähkinästä kieltäytyminen on niin paha kuin lihasta kieltäytyminen oli. Ei taida liittyä pähkinöihin, No Nutti. Häh? No Nut November on se sellainen tempaus, jossa ei saa laueta marraskuun aikana. Liittyy siis siihen NoFap-yhteisöön kanssa. Helvetin iso yhteisö. Ja se on niinku vertaistukea ongelmia niille, jotka on kokenut ongelmia liiallisen runkkaamisen takia. Tai se on same but different, NoFap ja No Nutti. Vähän niin kuin vegaani ja kasvisruokavalio. Ja sen takia vegaanit ei ole siinä, tai on mukana, kun niille ei seiso. Kun niillä on vaan porkkanoita munan tilallaan. Ihan oikeasti. No. Joo, ja kasvissyöjillä on se luikerodikkejä. Huhhuh. Ei vaan, itekin on vegaani kyllä. Hänen on pakko päästä sanomaan. Vittu confirmed. Tää marraskuu taitaa olla joku tämmönen tempaus kautta lakkokuukaus. Aikaisemmin oli ehkä yleisin toi Movember, joka siis puhuu miesten terveyden puolesta. Tavallaan tää No Nuttikin on niinku mielenterveyden asialla sitten. Otetaan tohon risteykseen. Joo, no se varmaan selittää, että miksi mulle tuli Tubes vastaan video, missä joku tyyppi selitti tästä No Nutista ja selitti, että miksei lähde mukaan tähän. Mm. Tai että se jotenkin rinnasti se sen tavallaan alkoholin käyttöön, että silloin kun on hyvä fiilis ja käyttää alkoholia tai runkkailee, niin se on tavallaan ihan mukavaa ja ok, mutta jos on huono fiilis, niin sitten se tämän tyypin mukaan, että se niinku tavallaan ei poista ongelmia ja aiheuttaa sitä niinku huonoa fiilistä lisää. Ei palkitse niin sanotusti. Niin, että olisi vaan niinku pieni helpotuksen ehkä siihen hetkeen, mutta sitten taas heti sen jälkeen. Niinku. Mutta että runkkaaminen ei ole ikään kuin tässä se syy, vaan niinku pakokeino siitä olosta hänen mukaansa. No varmaan tällä tyypille, niin. Niin, tai sitten jos on niinku pakko mielle runkkaamisen, niin sitten se voi olla niinku se syy kyllä niin pahaan oloon. Mutta voiko pakko mielle tämä riippuvuus syntyä tyhjästä vai onko siellä sitten taustalla aina joku ongelma, toinen ongelma? Niin totta, syön sanani saman tien. Ainakin yleensä se on tollanen joku riippuvuus, vaan pakokeino sitten muista ongelmista. Entäs sitten kaikista todellisin syy, eli paine in your ball sacks? Miten sä meinaat? Voisi niinku purkaa paineita tai jotain. Ei. Mä veikkaan, että melkein joka pojalla alkaa säkit jo painamaan. Ihan varmaan. Tuli kylmät väreet, kun sanoit. Kyseenalaista ihan kybällä kyllä tuon. Tai jotenkin siis ton, että pojilla on joku ylitsepääsemätön paine, joka on vaan pakko päästä purkamaan. Kyllä laittoi kunnon lastipiivin päälle siinä, että kyllä huomasi, että äijä nautti, niinku, että sai purkaa kaikki paineet. Hei, miksi me ei jääty tähän, sori. Niin meidän kanssa, onko se niinku enemmän joku semmoinen vähän niinku psykologinen juttu, tai jotenkin, että on keksitty, että on joku paine. Mutta en mä usko, että se on niin semmoinen fysiologinen, mikä niinku, tavallaan, että mikään aiheuttaisi mitään, että kassit kasvaisi valtavaksi tai mitään. Niin, en usko, että jos olisi runkkaamatta tai tulematta, niin kuolisi tai kävisi jotain pahaa. Ei, mutta siis just tuon mä ikään kuin kyseenalaistankin, että on pakko päästä tyhjentää pallit tai jotain. Ei ole pakko. Tai sitten peruspanetustahan tapahtuu ja se on ihan totta ja hyödyllistä ja kivaa, eikä siinä ole mitään hävettävää, mutta tota, sille ei voi mun mielestä perustella mitään sellaista huonoa käytöstä, että pojat on poikia ja niitä aina panettaa ja pakko päästä purkamaan jaada. Tai ainakin te on vähän eri mieltä, että ei paneta aina, ei ole hallitsematonta ja jos on, niin sehän se ongelma on se hallitsemattomuus, eikä se, että sulla on joku luontainen paine, joka vaan kasaantuu mielestäni. Toi kuulostaa vähän niinku spray-kontrollille. Oho. Et pitää olla kontrolli sitä omasta spreistä. Mulla on joku fiksaatio näihin kontrolleihin, joo. Sori. Ehkä se on ihan hyvä. Niin, mä en tiedä, onko se myös, niinku, johtuuko se siitä, että jos tulee, tai on muodostunut tapa siihen, että aina kun tulee impulssi siihen, tai siis näkee jonkun kiihottavan asian, kuvan, videon, ihmisen, mitä vaan, että sit aina niinku palkitsee itsensä sillä runkkaamisella, aina antaa sen tavalla, että reagoi siihen impulssiin heti. Et mä en tiedä, onko se ongelma. Niin. Kun jokunen vuosi sitten näin TED Talkin, missä joku äijä puhui, että kuinka se niinku muuttaa fysiologisesti jotain, siis niinku aivojen rakennetta ja kemian tasapaino, jos aina reagoi siihen impulssiin ja tavallaan, että toleranssi kasvaa tai että sitten pitää saada kovempaa kamaa ja kaikkea, siis kovempaa niinku impulssia ja parempaa. Ja sitten nyt kun oli tämä No Nut ja jostain löysin uudestaan saman videon, niin sitten siinä kumminkin luki, että se ei olekaan tieteellisesti totta, että sitä ei ole pystytty mitenkään todistamaan. Sitten olikin vain jonkun yhden jätkän tavallaan vähän niin kuin mielipide, mistä se oli vähän ehkä jotain tieteellistä pohjaa saanut jostain. Mutta se oli ihan vakuuttava, kun se oli joku TED Talk ja
mies puhui hyvin internetissä, kyllä mä sitä silloin uskoin ihan täysillä. Tuttua. Joo, toi on kyllä paha siis niin kuin aiheesta riippumatta, että kun joku on tarpeeksi hyvä retorisesti, niin sitten suuretkin massat voi uskoa häntä. Tämän takia mä en koskaan seuraa ryskää, vaikka hän sanoisi ihan oikeita asioita. Ei kuulosta jotenkin vakuuttavalta. Häh? Okei, mä lähden puhujakurssille. Roni Bak, jos katsot tätä, niin linkkaa se, millä se kävi. Onks kakkosenkin päärään näkyy? Onko teidän mielestä runkkaamisessa mitään huonoa? Mun mielestä ei kyllä ole, jos se on ihan hallinnassa. Se on niin kuin itsensä rakastamista tietyllä tapaa ja kehon tuntemista. Mä mietin vaan jossain näin jonkun varmaan uutisen tai jonkun pikkututkimuksen, tai ehkä se oli uutinen vaan, siitä, että niin kuin nykynuorilla, joilla on vaikea saada orgasmi niin kuin yhdynnässä, ja että ne epäilee, että se johtuu siitä, että on runkkaillut, ja sitten se tavallaan se kosketus on niin erilainen, tai se impulssi, mitä saa kädestä verrattuna sitten vaginaan. Niin mä en tiedä, se kuulosti ehkä vähän huonolta. Mm. Niin, ja sitten myös se, että tai tuntuu, että ihmiset itsekin tavallaan on oppinut pornon myötä siitä, että tavallaan, että seksi tavallaan loppuu aina siihen, että mies saa orgasmia laukea, että se on tavallaan se päätepisäkki. Ja sitten jos siihen ei pysty, niin sitten se saattaa aiheuttaa niinku mielipahaa ja huonoja fiboja. Se on vähän niin kuin matsi, jossa ei tule dinneri, imo. Mm-hmm. Mä oonkin oppinut se jostain. Mut mehän julkaistaan myös semmoset matsit, joissa ei tule, jos kontentti on muuten kova. Se on totta muuten. Vähän niin kuin seksissä. Voi olla quality content, vaikka ei tulisikaan dinneriä vai? Dinneri kuulostaa toiselta, mutta kuitenkin. Kyllä. Tässä kuitenkin rinnastaan sen voittoon hienosti. Olen osa ongelmaa, myönnän sen. Niin tohon vielä jatkoksi se, että pornon kuvasto voi olla niin stimuloivaa, että sitten oikeassa elämässä seksi, kun se ei vastaakaan sitä matskoa, mitä on katsonut satoja tunteja, niin sitten voi olla, että ei saa pojat dikkiä seisoon. Mutta se taas ei sitten liity ihan suoraan runkkaamiseen, vaan nimenomaan pornon katselu. Mutta onhan ne usein kytköksissä, olen kuullut huhuja. Hehe. Kyllä. Niin, ja nämä on tavallaan tämmöisiä aika jotenkin heikkoja signaaleja, että nämä on niinku just sillä lailla uutisjuttutasolla, että näistä mitään tutkimusta vielä ihan hirveästi ilmeisesti kumminkaan, että mistä esimerkiksi johtuu. Mutta on niinku ilmeisesti selvinnyt, että Viagra ostaa nykyään tosi nuoret miehet tai pojat, jotka ei saa vaan niinku IRL-elämässä, sitten kun pitäisi saada, niin pystyyn. Ja mä en tiedä, onko se myös, että jos ne on itselle luonut myös, niinku, että on katsonut liian kovaa kuvastoa ja sitten se ei tavallaan stimuloisi se normaali elämä. Ja sitten myös, että jos siihen ottaa vielä jonkun itselleen niin stressaa siitä, niin sehän vaan pahentaa asiaa aina. Se on pahin. Ja sitten sitä tosi helposti haetaan niin tuollain medikaalisesti apua jostain, että joku lääke pelastaa tämän tilanteen. Tuo meditaatio. Meditaatio, medikalisaatio, eri juttuja. Joo, kai se monesti on psykosomaattista. Siis mä oon kans kuullut, että, tai lukenut jopa, että neljäsosalla alle 24-vuotiaista pojista on jonkinlaisia erektio-ongelmia, mikä siis varmaan pitää ihan paikkansakin, vaikka siis aika hurjalta kuulostaa, etenkin niin kuin noin nuorten kesken. Mutta siis myönnän sen, ei itselläkään ole aina ikään kuin seisonut, kun olisi pitänyt, mutta se ei ole sillain jäänyt ongelmaksi, että sitten on oltu vaan sillain, että no joo, ensi kerralla uudestaan ja nui. Sitten on ottanut Viagraa. En ole ottanut, vaan sitten vaan ensi kerralla uudestaan ja nui, ja sitten onkin mennyt paljon paremmin. Että sittenhän se on ongelma, jos se ikään kuin jatkuu. Että muuten varmaan aika tyypillistä, että silloin tällöin ei lähe. Joskus se jää 2XX, eikä pullistu 8XX. Silloinkin voi impaktia yrittää, mutta mulla on semmoinen Iron Sight, ja se kyllä toimii ihan hyvin. En mä tiedä, mulle on ainakin sanottu, että runkkaaminen on ihan hyvä juttu, ja että sitä ei voisi tehdä liikaa. Et en sitten tiedä, kun kuulee näitä juttuja. Ja siis ihan hyväksi havaittu homma se ilmeisesti on. Tai siksi musta on jännä, että miten iso toi NoFap-yhteisökin on. Ja että miten jengi Discordissa meemittää koko ajan sitä No Nut Novemberia. Että näköjään se kuitenkin johonkin resonoi. Niin, mutta se on ihan hyvä, että on sanottu, että se runkkaaminen on tavallaan ihan hyvä juttu, koska se on kumminkin aika paljon historiassa syyllistetty. Ja totuus. Että se on syntiä ja mitä kaikkea onkaan. Ja jep. Ja tietynlainen tabu. Tämä on kehittynyt tabuksi niin kuin sitä kautta. Niin. Mikä ehkä nyt sitten meemienkin avulla niin vähenee. Kiitos meemit. Se on tavallaan hyvä tapa tutustua itseensä ja omaa seksuaalisuuteensa sillai omassa rauhassa. Onko teidän mielestä mitään muita hyviä puolia runkkaamisessa? No hetken, se tuntuu aika hyvältä. Siis maku. Tai se on kivaa. Joo, ja siinähän vapautuu endorfiineja ja jotain muita hormoneja kehoa. Se voi toimia sitten niinku rentouttavana, tai se voi toimia sitten rentouttavasti ja lievittää se vaikka stressiä. Kyllä, tuottu. Ja mikä tärkeintä,
paine purkautuu. Hän triggeroi sanomalla paine jatkuvasti. Suoraan munan päästä. Ei, kyllä. No. Niin mä en tiedä, siis aika monet meemi-alfa-äijät, jotka vetää jotain, kertoo kuinka alfoinen on netissä väittää, että jos ei runkka eikä harrasta seksiä, eli käytännössä ei vaan laukee, että niin, et kehossa olisi enemmän testosteronia, ja sitten sit paljon äijempi, ja rautaa nousisi enemmän, ja kaikki olisi niin kuin vitun kovaa, ja naiset vaan niin kuin haistaisi sun testosteronia ja kaiken muun, ja tulee sun luo, ja kaikki on tosi siistiä. Mutta sen verran, mitä mä oon niinku netistä nyt katsellut jotain uutisia, missä on referoitu tämän tutkimuksiin, niin ei nyt ihan hirveästi ilmeisesti pidä paikkaansa. Mm. Että esimerkiksi miehillä on testosteronia veressä just seksin jälkeen. Et kun miettii sellaista kliseistä niitä nyrkkeilijöitä, jotka harrastaa tai vetää niinku jotain 2-3 kuukauden bootcampeja ja ei harrasta seksiä lainkaan, että sitten ollaan niinku aggressiivisia ja testosteronipäissään niinku kehässä, niin se nyt ei ilmeisesti ihan hirveästi pidä kumminkaan paikkaansa. Ei pidä kutiinsa niin sanotusti. Niin. Mä tajusin kuti. Tai että se on joku vanha vaan uskomus. Mm. Sillä että siinä ei tavallaan mitään pohjaa, että miksi pitäisi olla. Niin. Ja sitten se voi toimia ehkä psykologisella tasolla, koska just orgasmissa veren erittyy testosteronia tietysti niin pieniä määriä, että ei se vaikuta niin kuin oikeasti suuntaan tai toiseen. Niin menee varmaan ohi kans aika sukkelaan, vai? Jep. Hei, nyt jos halutaan olla kovia pelaajia, niin vois mennä tonne tällä autolla, mikä meillä on. Varmaan kans monella toi runkkulakko voi liittyä sellaiseen just tollaiseen niin kuin itse tutkiskeluun ja tällaiseen, että voisiko sitä olla jotenkin skarpimpi tai nähdä asiat jotenkin toisi. Ja ei siinä välttämättä mikään muutu. Tai siis voi muuttua, kun rikkoo sitä rutiinia ja perspektiivi vaihtuu siinä samalla. Ja että tajuu, missä se omien ongelmien ikään kuin ydin on, tai niiden syiden, miksi on oikeasti aloittanut sellaisen lakon. Eikä se välttämättä se ongelman ydin ole välttämättä siinä runkkaamisessa itsessään. Niin, ja se kehittää itse hillintää. Niin, ja sitten jos siihen runkkaamiseen oikeasti käyttää tosi paljon aikaa, niin sitten sen näkee siinä, jos tekee ihan tämmöisen full on lakon, täydellisen lakon siihen, että ei runkkaa, niin sitten niinku huomaa, että kuinka monena iltana sitä tekee ja kuinka kauan siihen menee ja kunhan siinä tavallaan kaikki valmistelut ja se, jos käyttää ja kun kaikki varmaan käyttää pornoa, niin pornon ettiminen ja itse asiassa peseminen sen jälkeen tai ainakin munassa huuliuttelu. Hyvin ajettu tää auto tähän. Ottaaks joku tää SLR vai otanks mä? Ota se vaan. Hei, auto tulee! Tätä varten me tultiin tänne. Pysähty tonne kattoo tänne. Joo, ampuvat mua. Ottakaa. Mä oon viimeksi ton kiven takana. Kiven takana, joo. Nouse ylös tähän. Osuttu kerran. Onks meillä nadeja kellä näin? Nyt me lähtee sillä. Joo. Sitä ampu muutkin. No, niitä ammutaan joo, niitä ammutaan. Just... Vasemman puoleisen savuun meni vielä yksi. Se on sen takana hyvä. Sen puu. Nokattu. Hemmetin hyvä info. Joo, vielä taaempi puu. Siitä vielä vasemmalle, niin siellä on joku. Pitut nyt tulee auto Eastistä myös. Okei. Okay. Sama auto. Skouttailee tänne. Tulee alas. Joo. Okei, okay, tolle. Varalle koskittaa joku. Tokkasi yhden. Nice, vitu hyvä. Pussata mun pikamerkillä nostaa nyt siellä. Okei. Okay. Sen bugin perse. Osuttu perse karvoihin. Ja yksi joo, on tuo ihme talon takana, mikä on ruhon merkki. Se oli siellä talolla jo. Joo, siellä juoksee joku tiimi, mutta ne juoksee niin kuin enemmän tuonne Southwestiin. Pizza pietää metää. Joo. Osuttu päässä. Nokattu. Nokattu. Oi, yes, osu. Puoli. Hyvä. Jei. Noin. Mutta Westissä on vielä yksi tiimi sitten. Ne yrittää varmaan tuolle sillalle itse asiassa. Nyt muuten lähti. Ammun yli. Mennään tuohon Harry Potterille, missä kyllä, ruho on. Kyllä, meikä on jo täällä. Juu. Ne on mennyt yli jo. Mene Harry Potteri toisella puolella. Tuutteko sitä kyytiin vai? Ei, kun nyt tästä vaan spottia haasteta. Ala kerrossa ja yläkerrossa toinen. Joo, rauhassa joo. Vaan. Oma siinä aina. Oikealla puolella. Alakertaa tuli ulos sieltä. Tuli granu varu pizza. Vasen puoli. Tässä näin, tässä näin. Pizza puske. Kaks. Oi perkele. Nyt nadettaa. Anna sitä ruhoa. Nokkasin kaksi, nyt mennään. No niin. Nice. Kuoli. Tuu nosta. Mä tuun nosta. No joo. Oh, ne räjäytti mut. What? Kuka räjäytti? Ne heti yhden nadeen tohon vielä. Joo, ei. Voi perse. No niin, ottakaas keskustelu tästä pizzan muistolla. Pizzan muistolla. Mä luin Hesarista ja Nytin artikkelista, että se oli semmoinen Väestöliiton asiantuntija kuin Joonas Kekkonen. Ilmeisesti se on myös siellä poikien puhelimessa töissä. Joo. Niin se taas niin kuin jotenkin ihan yksinkertaisesti tuomitsi tämän koko NoFap-liikkeen. Joo.
että sen mukaan niin kuin pornon katselu ja sitten itse tyydyttämisen eli runkkaamisen lopettaminen niin kuin samanaikaisesti, että se on niin kuin valtava virhe, että silloin että sen kokema ilo siitä omasta seksuaalisuudesta niin kuin linkitetään suoraan siihen pornoon. Aivan. Että suora lainaus, mitä se sanoi siinä oli tällä, että jos ihminen kokee pornografian ongelmaksi, tärkeää olisi puuttua pornon katsomiseen, ei kieltää myös itsetyydytystä. Itsetyydytyksessä koettu nautinto ei ole mitenkään väärä. Totuus. Toinen vastustava kommentti suoraan ylilaudalta, eli vähän eri kuin toi sun nyttis, mutta kuitenkin oli tämmöinen, että aivojen turruttaminen ansaitsemattomalla dopamiinipurkauksella, varsinkin päivittäin tai usein, ei edistä kulkua kehitykseen ja kusee motivaatiosysteemin, sekä vähentää nautintoa kaikesta muusta samoin kuin mikä tahansa mielihyvää aiheuttava, tai hyvää, kuten hän kirjoittaa, aiheuttava päihde. Itse vähän kyseenalaistan ton, että ei mun mielestä ole ansaitsematonta, ja kyllähän tota dopamiinia esimerkiksi erittyy ihan kaikessa, tai ainakin kaikessa, mistä tulee nautintoa ja mikä on kivaa. Esimerkiksi pubkin pelaamisesta tulee tätä dopamiinia ihan hirveästi, enkä mä nyt silti ole tätä lopettamassa sen takia, että se olisi jotenkin syynä, että menisi joku motivaatiosysteemi, adrenaliini ja dopamiini kaksi suosikkia. Et joo, dopamiini tulee siis kaikesta, et en ihan osta tota, että se jotenkin kusisi jonkun motivaatiosysteemin, vaikka ymmärrän, mitä hän tuolla tarkoittaa. Sitten joku kirjoitti tällä tavalla, luen taas paperista. Paskasti seksiä suhteessani, yli 10 vuotta oltu yhdessä ja kouluikäisiä lapsia meillä. Jos runkkaamattomuudella saisi omat hormonit hyrräämään, mikä kuulostaa niin kuin omaan korvaan vähän siltä, että syyttää samalla tavalla hormoneja eikä oikeita ongelmaa. Että ehkä siinä suhteessa on intohimo sitten kadonnut, joten ehkä tässä se ongelma onkin ihan jossain muualla kuin siinä hahmon runkkaamisessa. Aivan, ja siitä on vaitettu ratkaisu. Toista jotenkin tulee mieleen, mikä on aika yleinen. Jengi yrittää säästellä ikään kuin, että sitten sen haasteen jälkeen olisi ihan ultimaattinen runkku ja olisi ihan mahtavan tuntusta sitten, kun lopulta antaa itselleen luvan ikään kuin runkata ja laueta. Mutta joku sanoi siihen niin kuin tällain. Itsekin luen, lainahan paperia vähän. Tosta noin. No niin, eli näin tässä lukee. Normi runki ei ollut kokeile arvosta. 3 päivän nofapilla paremmat tärinät vähemmällä kärsimyksellä. Eli siis tämä, joka testasi niin kuin olla ilman kokonaisen kuukauden, niin kokee, että jonkun aikaa kun pidättelee, niin fiilis on ehkä parempi, mutta ei ole mitenkään vörttiä noin pitkään, että ei palkitse. Niin kuin kuulosti itselle, että on ainakin 2 ikään kuin relevanttia ongelmaa, milloin tota voisi harkita. Se, jos ajankäyttö niin kuin menee siihen, että sulla ei muuhun tekemiseen aikaa ja sä et malta niin kuin olla runkkaamatta, että se vaikuttaa sillä tavalla sun elämään. Tai sitten se, että niinku sä runkkaat ja katot pornoa, mikä taas sitten se porno vaikuttaa niinku sun muuhun seksielämään negatiivisesti. Niin, tai sen kanssa on joku ongelma. Jep. Niin, toikin on joku aika outo tommonen rakennelma itselleen joku luonut. Todennäköisesti. Klierataan talot nyt. Porukka on saanut siitä erilaisia ajatuksia, hyvää ja huonoa, ja jotkut pääsee heittämään meemin lailla läppää siitä, että on niinku bustannut se haaste jo ekana päivänä. Joo. Niin se on hyvä, että pääsee puhumaan ikään kuin aiheesta vai? Niin, mun mielestä hyvä, että aiheesta kuitenkin puhutaan ja eri lailla oli silloin, kun itse oli nuorempi. Nyt on puu. Okei, okei. Tää siellä lähellä, tää siellä lähellä. Mä hiilan. Nokkasi yhden. Joo. Toinen täällä oikealle enemmän. Joo, tuun. Liini ihan paljalla. Nice. Hei, nokkas minuut sen kaveri, se on 2 ainakin. Turskan luokse, Ruho. Joo. Tässä tulee mua lopettaa. Tän talon takana. Turska, saat siitä. Toinen kettä nostaa selkään. Nyt. Tän tokan nokki. Selkään. Mä nostan. Ruho, kato selkä nyt. Hyvä. Kaikki puolet. Uskomatonta. Uskomatonta. Kyllä. Värruhous. Check out. Nyt kattokaa ympärille. Älkää innostako luuttaa. Sori joo, en missään nimessä. Hiilaa. Täällä on muuten tää, älkää perästäkö. Tää kellari. Okay. Rotat ekaa kertaa kellarissa. Ja hän meni yksin sinne ja sanoi rotat. Joo. Kyllä. Meni kellariin runkkaamaan. Kyllä. Taas savut talteen, hä? Täällä on vihu! Puu! Näette sen kyllen! Mun pikamerkki, puu! Näette sen kyllen siitä, ottakaa! Joo. Sika hyvä. Nokkaantu vasta, missä ne muut on. Toinen tulee sieltä granuuttaa! Joo, alamäki. Varokaa, alamäki. Vittu, nyt mokasin. Tulee sieltä. Tässä 10 metriä ruhoa suoraan edes. Hyvä. No niin, yksi elällä. Nosta vaan. Tuliko se meidän takaa vai oliko se ryskänään? Se oli ehkä sen granulis. Mä en tiedä yhtään vittu, mitä tässä tapahtuu. Yksi elällä. Niin on, yksi elällä koko pelissä. Mulla on ollut vähän liian rento meininki tässä. Ihan hyvä, kun jätkä vaan ounaa. Sori. Tuolla, näkyy, äijä. Pikamerkki. Osuttu. Ruho puun luokse vaan. Ei hätää, alue tulee meille. Meni taloille hiilaa varmaan. Mä kerran sen kylkeen. Vittu, kun ei osunut yhtä. Pysy vaan puulla. Joo. Ja liinaa. Granulitteko te vai se? Se granulit. Sitten se ampuu. Ruho beittaa. Juu. Vittu, kyllä. Nice.
Siis uskomaton putki vaan jatkuu. Meikä ei vittu käsiltä. Minkä takia? Koko viime yö valvonnut sillä, että ei voi enää voittaa ja sit tulee vaan vittu dinneri. Mä sanoin jo eilen, että kyllä tulee dinneri, kun kerran otetaan real talkia. No siksi mä en ole saanut nukuuttua, älä sano enää ensi jaksoon, kiitos. No, miten me tästä ne opimme? Emme mitään. Aina. Runkkaaminen ja runkkaamattomuus ei ehkä pitäisi olla niin vakavia asioita, mun mielestä. Chillisti ja tälliin. Niin, ja että jos epäonnistuu siinä nounat-haasteessa, niin ei pidä ottaa sitten niinku turhia paineita. Että sitten pitää purkaa ne paineet. Ja tämä on vähän niin kuin se käärme, joka ottaa itseltään suihin. Eikö siis se syö itteensä, mutta joo. Joo, se on eri. Jos kiinnostaa, niin voi koklata kauan kestää. Ai se on eri käärme. Joo, se on. Ai niitä on kaksi. Veljekset Uroboros ja Saunasolmuboros. Saunasolmu. Eikö se ole kiitti se? Kiitti peleistä.